Sä oot pelkkä klooni, et sä oo samas mikkii. Tartu jo siihen mikkiin, ettei tarvi imettikiä. Onks siellä laitoksessa vittu kuminaisia? No ei sillä väli, kun tää jätkä tykkää miehistä. Vedä sieniä vaikka vittu teksei. Ei se olon tepsi, voisit koittaa vaikka seksiä. Teen sun seuraavan mempis rämpiskilin. Syötän paskaa ja käsken ole kiltisti. Jos et usko, niin tuu vaikka uhosit. Kato mihin päädyt, nyt sä pyydät sääliä. Pidä päästä, ota sun mut siis häihin. Vittu mikä sälli, sun naamalla mun mälli. Älä ala lekitä, sun keho piilotetaan tonne järven pohjaan ilman mitään johtolankaa. Jos joku näki, se pääsee sun mukaan sinne vittu järven pohjaan lillumaan. Räppän faktoja, tää ei oo fiktiota. Valehtelet vittu kaikesta, se ei natsaa. Kannattaa velat maksaa ongelmitta. Tai et oo turvassa kotona tai ulkona. Sosuu sullotaan täyteen mausteita, sitten paistetaan, sen jälkeen safkataan maha pullollaan. Koitetaan huumeita, ampa ja kalja, ne on vitun tuttuja. Sä poltat jetsejä, vitu hutsujäpä. Voisit vaikka maksaa mulle ketsit vähän velkoja äijä. Tai antaa viinestämät, että selvit toisen päivän ilman luotiliiviä ja kes ilman kriisiä. Äijä sanoo rukkapilves, se on siistiä. Usko mutten usko, että sulla vittu seisoo enää. Turha yritellä muun terävää kieltä, kun sä muutenkin vaan änkytät mikissä. Vitu lelumisti sanot uskovas siihen sun ristiin. Ei se on lojaali, mutta aika fucked up. Sun pitäis opetella parempi tapoihin. Siis mä tein tän biisi. Voisit ottaa tästä biisistä vitus inspii. Laita korvas sanoihin, niin tulis jotain oppii. En mä tiedä otaksä kun sulla on jotain aivos väärin. Mulla käy jo vittu sääliks. Oot yksinään, en mä halua sua nähdä huomen tai tänään. Mut jos se niin pääsee käymään, mä tähtään mun auko sun päähän. Painan liipasinta ja sun aivot on seinällä. Äki pitää siivota, ettei kukaan näe. Jos joku näki, se saa saman kohtalon kuin sä. Keho piiloo vaikka tonne mettään ja äitille viestii. Se tappoi itteensä. Vitu pallina mä fysit säkin maksa velat ilman että kysyt kelat, ei ne anna sulle raha. Ei maksu tavalla väliin kunhan mä saan jotain käsi sulta, ettei tarvii räkitä, ei rupee fysiseksi. Ei se niin vittu vaikeeta voi olla. Mä voin ottaa maksu vaikka vittu kolikoilla. Tai voin itse tulla hoitaa, mut sitä sä et halua, niin kannattaisiko miettiä sitä maksua?